Mikkelin seudun työllisyysalueen toimipisteiden aukioloajat. Mikkeli. Avoinna maanantaista perjantaihin kello 9-15. Kangasniemi. Avoinna ajanvarauksella maanantaista perjantaihin ja ilman ajanvarausta tiistaina, keskiviikkona ja torstaina kello 12-13. Hirvensalmi. Avoinna ajanvarauksella. Mäntyharju. Avoinna ajanvarauksella maanantaista perjantaihin ja avoinna ilman ajanvarausta tiistaina, keskiviikkona ja torstaina kello 12-13. Pertunmaan toimipiste. Avoinna ajanvarauksella. Puumala. Avoinna ajanvarauksella. Juva. Avoinna ajanvarauksella maanantaista perjantaihin ja ilman ajanvarausta tiistaina, keskiviikkona ja torstaina kello 12-13.